Tadaa! Hei, Ismo Laitela on supersankari. Jokos se nyt jatkuu? Hei, helvetti. Kyllä. Ismo mies. Se jatkuu. Ja nyt. Ismo ohjelmalla on tosi kovat katsojaluvut. Ja nyt lähtee. No niin. Taas tätä paskaa. Ja miten niin? No täällä on taas joku uusi miksi moguli. Seppo. Mitä helvetti? Taas tulla vähän jännät paikat. Mitä? Ossi. Haluut sä turpaas? Mun Jeesus, tulla sun logiikkaa. Niinkö? Ismo, ota iisistä. No en. Se oli okei. Mitä ihmettä? No niin. Viitta päälle ja menoks. Ossi. Etsi mun viitta. Mun ei tarvi olla korjaamassa sun sotkuja. Aina kaikki täytyy tehdä itse. Perkele, teette sen työn ja hommatte mun auton takaisin. Mutta eihän Ismo sitäkään tiennyt. Voi perhana sun kanssas. Sä oot niin hirveä herkkä. Ai minä vai? Ei. Kyllä. Tää tarvii koko ajan joka asiasta vääntää. Hei Lasse, sun auto on täys paska. Perhonnu! Älä nyt jaksa viitsiä. Myönnä, että sulla on ollut suhde tän autonkin kanssa. Mistä sä tiedät? Mä arvasin sen. Minkä takia Lasse sitä ylipäätänsä on? Onnellinen perkele! Pesäpallomaila. Niks naks, henki pois. Sinne meni mansikka. Lasse. Mansisikat. Ismo. No tiedetään. On vanha juttu, ei tarvitse muistuttaa. Ja täällä ollaan taas asian ytimessä. Terve. Terve. Tietysti se on. Kristo, mulla ei ole mitään tekemistä tän kanssa. Niin varmaan, joo. No. Voit sä, että mä olen unohtanut sen, mitä sä oot mulle tehnyt. Maarittaja. Homo. Ai minä vai? Se. Kauhean. Sä olet pilannut koko mun elämä, mulla ei ole enää mitään. Älä nyt viti liiota. Kristo. Hei. Otetaanko kisa, että kumpi ehtii ekaksi kaupalle? No ei tule kuuloonkaan. Eihän sulla ole mitään sitä vastaan. Kyllä. Voi helvetti. Kristo. Nyt voisit hypätä sillalta alas. Ai mitä? Sä oot uskomaton. No ai. Sinne meni.